E-tasku ja taistelu kuitteja vastaan. Kaikilla meillä yrittäjillä on tuttu yhteinen ongelma: käteiskuitit. Tutkimuksen mukaan yksi kuitti vie 5 minuuttia tehokasta työaikaa sekä yrittäjältä että kirjanpitäjältä. Lisäksi kuitit aiheuttavat usein harmia hukkumalla. Hukatut kuitit tarkoittavat yritykselle myös taloudellisia menetyksiä. Liikkeellä ollessa yrittäjälle tulee kuitteja joka käänteessä. Hotellilaskuja, bensakuitteja, neuvotteluja, pienhankintoja ja niin edelleen. Apuun tulee e-tasku. E-tasku on yrittäjän paras kaveri taistelussa kuitteja vastaan. E-tasku on mobiilisovellus, joka tekee puolestasi kaiken. E-tasku varmuuskopioi, arkistoi ja toimittaa tositteet kirjanpitäjällesi yhdellä napin painalluksella. Yhtä tärkeämpää yhteistyökumppaniasi kirjanpitäjääkin hymyilyttää. Nyt kaikki kuitit ovat kirjanpitäjän tietokoneella päivämäärän mukaisessa järjestyksessä kaikkine lisätietoineen. E-tasku on pilvipalvelu ja mobiilisovellus yrittäjän ja kirjanpitäjän välillä. Käyttöönottoon aikaa menee 2 minuuttia ja sen jälkeen taistelukuitteja vastaan on voitettu.